Tervetuloa tutustumaan Vantaan ratikan katusuunnitelma luonnoksiin videon välityksellä. Tällä videolla esittelemme Jokiniemen kadun katusuunnitelmat. Jokiniemen katu sijaitsee Jokiniemen kaupungin osassa. Katusuunnitelma koskee Jokiniemen katua välillä Lauri Korpisen katu, Keravan joki. Jokiniemen katu on nykyinen katu, jonka länsipuolella Kuvassa alhaalla sijaitsee nykyinen santarata ja jokiniemen ranta sekä Keravanjoki. Kadun molemmilla puolilla Lauri Korpisen kadun ja tikkurlantien välillä sijaitsee asuinkortteleita. Tikkurilan ja Jokiniemen kujan välille rakentuu uusi hallinto- ja virastorakennusten alue. Jokiniemenkujan länsipuolella sijaitsee nykyinen toimistorakennuskortteli. Katu siis sijoittuu pääosin rakennetulle kaupunkialueelle. Jokiniemen kadun rakentaminen mahdollistaa Vantaan ratikka pikaraitiotien ja sen pysäkin rakentamisen kadun länsireunassa, kuvassa alhaalla, Santaradan viereen. Jokiniemen katu on koko ajan katu, johon liittyy nykyinen tonttikatu Jokiniemenkuja. Liittymään rakennetaan valoohjaus. Jokiniemen kadulle liittyy myös nykyinen valoohjatulla liittymällä pääkatu Tikkurantie. Tikkurantien liittymän ajokaista, kävely- ja pyöräilyjärjestelyjä jäsennellään. Järjestelyistä kerrotaan lisää Tikkurilantien esittelymateriaalien yhteydessä. Jokiniemen katu liittyy pohjoispäästään Kuvassa vasemmalla nykyisellä liittymällä nykyiseen Jokiniemen katuun ja Laurikorpisen katuun. Lauri Korpisen kadun ja tikkurlantien välillä on linja-autopysäkki pohjoissuuntaan. Tikkurilantien eteläpuolella on linja-autopysäkki etelän suuntaan. Ajorata eroteltu jalkakäytävä ja pyörätie sekä yhdistetty jalkakäytävä ja pyörätie päällystetään asfaltilla. Kapeat erotuskaistat ja keskisaarekkeet päällystetään joko noppa- tai kenttäkiväyksellä. Laajempien alueiden sekä raitiotiealueen pintamateriaalina käytetään nurmea. Raitiotie pysäkkialueen pintamateriaalina käytetään betonikiveä. Raitiotien pintamateriaali on nurmea paitsi pysäkkialueella, jossa se on asfalttia. Raitiotie pysäkille johtavia suojateitä rakennetaan kaksi. Kuvassa vasemmalla puolella oleva suojatie jatkuu raitiotiealueen yli. Oikeanpuoleinen suojatie Jokiniemenkadun yli muuttuu raitiotiepysäkin kohdalla ylityspaikaksi. Ylityspaikalla jalankulkija on väistämisvelvollinen raitiovaunuun nähden. Ylityspaikan tunnistaa värillisestä valubetonista. Pysäkin suunnitteluratkaisut täyttävät esteettömyyden erikoistavoitetason. Raitiotien pysäkkikatoksiin asennetaan viherkatot. Reunatuet ovat harmaata graniittia. Jokiniemenkadun molemmilla reunoilla olevat puut pyritään säilyttämään rakentamisen yhteydessä. Keskisaarekkeelle ja Tikkurlan raition ja Jokiniemenkadun kulmaan sijoitetaan uusia lehtipuita. Pyöräpysäköinti rakennetaan raitiotiepysäkin yhteyteen kadun toiselle puolelle. Jokiniemenkadun ratkaisut. Täyttävät raitiotiepysäkkiä lukuunottamatta esteettömyydelle asetetun perustavoitetason. Jokiniemen kadulle, Tikkurilan tien ja Tikkurilan raitiojen väliselle osuudelle katualueen länsireunaan kuvassa oikealle tulee eroteltu 4-4,5 metriä leveä jalkakäytävä ja pyörätie. Itäreunaan tulee 3,5-4 metriä yhdistetty jalkakäytävä ja pyörätie. Jokiniemen katu valaistaan 10 metriä korkeilla valaisinpylväillä. Läntinen eroteltu jalkakäytävä ja pyörätie valaistaan 6 metriä korkeilla valaisinpylväillä. Jokiniemen kadun katualueen leveys vaihtelee 28, 28 metristä 40 metriin. Ajoratojen leveydet ovat 4-10 metriä leveitä. Ajorata on leveimmillään tikkurlantien liittymän kohdalta. Ajoratojen reunoissa on 0,4–5,4 metriä leveät erotuskaistat. Ajoradan vieressä oleva erotuskaista on leveimmillään Tikkurilan raition ja Jokiniemenkadun kohdalla ajordan ja raitiotiealueen välissä. Tikkurilan raition eteläpuolella katualueen itäreunaan, kuvassa vasemmalla, rakennetaan eroteltu Yhteensä 4,5 metriä leveä jalkakäytävä ja pyörätie. Länsireunaan, kuvassa oikealla, rakentuu 5,9 metriä leveä Vantaa ratikka pikaraitiotie. Jokiniemen katu valaistaan 10 metriä korkeilla pylväsvalaisimilla, jotka sijoitetaan keskisaarkkeelle. Raitiotie valaistaan rasasähköpylväisiin sijoitettavilla valaisimilla. Jokiniemen kadun länsireunaan, kuvassa oikealla, rakentuu Jokiniemen kujan kohdalle 12,5 metriä leveä raitiotiepysekki. Kiitos mielenkiinnostasi. Lisää tietoa Vantaan ratikasta ja suunnittelun etenemisestä löydät verkkosivulta www.vantaa.fi kautta ratikka.